Onko sinulla jotain go-to-tapoja, miten sä sitten niinku purat niitä paineita? Mä tein komissiossakin aika pitkää päivää. Koitin sitten viikonloppuna toimia sillä tavalla, että panin perjantai-iltana putiikin kiinni 6-7 huitteessa perheen kanssa. Syödään hyvin ja ehkä lasillinen punaviiniä. Seuraavana päivänä putista ja ei työasioita lauantaina. Laitetaan ruokaa grillalle ja muuta. Se on tärkeää, että saadaan tietyn breikin ja näin on tehnyt myös tämän kampanjan aikana. Tosin en välttämättä perjantaista sunnuntaihin, koska suomalaiset ovat liikkeellä ja mä haluan tavata paljon suomalaisia.